Heippa. Me ollaan täällä Mansfieldin hotellissa. Eli me ollaan täällä oltu syömässä ruokaa tänään. Täältä saa erilaisia iltapaloja. Eli mä otin itse lammasta ja täältä saa just lampaan kyljyksistä erilaisiin salaatteihin ja pizzoihin erilaista ruokaa. Ja se on tosi laadukasta ruokaa täällä. Ja täällä on erilaisia 10 erilaista olutta, jota voi tilata. Tää on tosi lähellä keskustaa, tosi hyvällä paikalla. Ja tähän pystyy myös autolla ajamaan. Eli jos haluaa ostaa alkoholillista juotavaa, niin pystyy ajamaan autolla ja saamaan sitä sillä tapaa. Ja tässä on myös iso semmoinen terassi tuossa takana, joka on tosi viihtyisä. Ja siellä on kiva viettää aikaa ystävien kanssa. Ja on tosi viihtyisä paikka ja tosi kiva sisustus täällä sisällä. Kannattaa tulla.